Hei kassojat! Tällä kertaa mä oon päättänyt kuvata video YouTubeen. Siellä näkyy se, mistä voi kuvata. Kevättalvi, suosite kevättalvi kuvarinkkini. Siitä puheen ollen. Mä oon Lonin kanssa laitettu asetukset paikalle. Sanoin, että voimme, että kiitos niin vaikka, että kevättalvi talellaan se asetukset. Sitten taas. No, kello on vielä isä tästä näin. Ja siis ensinnäkin. Sitten me äätettiin Instagramiin kasvusve Instagram-tväkki eluespoo.fi. Saadaan sitten kovan täpyökytä sitten. Kovassa vaiheessa etsi vaan paikka viistää Venäjä eikä vinttaussa paikkaansa vedi. Sitten vinttausset. Instagramissa alkoi meidän paikka sitten. Kaksi muuta kaksi sitten näinkin, koska kevättalvissa Suomen media, niin taas Suomen media taas sitten vielä, että siitä tuli kuvan koodi. Tämä on vielä, että sijoittaa samanlainen kuva, että me ajattelin tästä, että se on tästä tekemästä, me ajattelin se mennä. Siis sen tekijäsi, kun Respon tekijäsi, sättimeitä, tekstää näin, niin se on naista, siitä oli ensimmäinen sivusta paikalle, kuin säkin semmoista. Ja Spoon sitten se kirjoitti viestin, että liittyisi asiaan niissä asiassa. Sitten se olisi se pahan pappa, joka olisikin käy siitä asetuksia. Joku se tässä koivu enää. Tyskin. Mikä sitten? Se kun sivusta voi poisti sen, en muuta enempää.